Tällä videolla käydään läpi erilaisia telttatarvikkeita ja tänään meillä esittelyssä vuorossa on 3F Uelkearin kotateltta, siihen lisävarusteena saatavana oleva maa-alusta, telttakamina rullapiipulla ja sitten vielä toinen piippuvaihtoehto. Niin käydään läpi mitä pakkaukset sisältää, miten ne kasataan ja miten me saadaan kamina hyvät tulet tehtyä. Niin lähdetäänpä katsomaan miten se homma lähtee käyntiin. Lähdetään liikkeelle tästä kotateltasta ja kaikki tuotteet mitä tässä on, niin on saatavana tuolta Eville-verkkokaupan kautta. Ja lisäksi laitetaan nuo kaikki linkit tuotteista tuonne alas kuvaukseen, niin pääsee sieltä tarkemmat tiedot kahtomaan. Niin yritän kertoa tässä pääpiirteittäin tärkeimmät ja oleellisimmat asiat. Ja toki saatavuus aina vaihtelee Evillenkin kautta, että esimerkiksi tämä kotateltta on hyvin suosittu, niin saattaa olla, että sitä ei aina ole saatavana. Ja tosiaan kerran on nämä kasaannu, eli termit ja kasaaminen voi olla vähän sinne päin, mutta yritetään parhaamme, niin eli siitä oikein morgatko. Mutta lähdetään liikkeelle, eli tosiaan kotateltta tämmöisessä oikein niin hyvänäköisessä kestävässä kantolaukussa on kahvat ja kolmella tai peräti neljällä eri kiinnitysvaihtoehdolla kiinni ja lähdetään aukaisemaan laukkua ja katsotaan mitä sieltä sitten löytyy. Sitten on vielä napilla kiinni. Eli sieltähän löytyy itse teltta. Sitten täältä löytyy pussukka, mistä löytyy näitä telttakiiloja. Ja siellä on myös kassausohjeita ja ylimääräisiä varanaruja. Ja sitten on vielä yksi pussukka, mistä löytyy sitten tämä keskitanko, millä laitetaan tämä kotateltta itsessään pystyy sitä keskeltä, niin se löytyy sitten sieltä. Ja sillä on täällä oma pussukka sitten. Ja siinä on ne. Elikkä pussukka sisältää asennusohjeet, telttakiilat, muutaman ylimääräisen naruun. Ja sitten tämmösen asennuslevy, mikä laitetaan siihen halutun makkuupakan keskelle ja sitten yhden kiilan ja tämmöisen narun avulla saadaan asennettua sitten nuo kiilat oikealle paikalle, johon teltta sitten kiinnitetään. Niin lähdetään katsomaan seuraavaksi käytännössä, että miten se tapahtuu. Eli tässä meillä on nyt tämmöinen oletettu hyvä makkuupaikka, tasainen ja mahdollisimman tilava, että se kotateltta sopii tähän pystyyn. Niin nyt asennettiin tuo keskikappale tuohon maahan kiilan avulla. Siihen asennettiin tämä naru. Ja nyt sitten tarkistetaan, että sopiihan se teltta tähän varmasti levitettynä, niin otetaan tämä naru ja kierretään tämä sitten ympäri ja katsotaan, että ei mitään tule haetolleen. Elikkä näin, se sopii oikein niin hyvin. Sitten seuraavaksi päästään tähän itse kiilojen asennukseen ja katsotaan seuraavaksi, miten se tapahtuu. Seuraavaksi päästään sitten kiilojen asennukseen ja meillä on tämä asennuslevy tässä maassa ja tässä levyssä on näitä reikiä, niin jokaisen reijän kohdalle tuonne narun päähän asetetta sitten yksi kiila, johon teltan narut sitten myöhemmin kiinnitetään ja katsotaan sitten seuraavaksi, että miten se tapahtuu. No niin, eli kiiloja meillä tulee asentaa 8 kappaletta, eli viian tämä naru tosiaan tänne päähän ja täällä meillä sitten on 2 viivaa, jotka vaikuttaa siihen, että halutaanko me tämä kesä- vai talviasento. Ja laitetaan tällä kertaa tähän perimmäiseen ja katsotaan sitten, miltä se näyttää sitten siinä teltan kassausvaiheessa. Ja ei muuta kuin sitten seuraava kiilaa sitten tuohon noin. Tämä asennuslevy kyllä helpottaa huomattavasti tätä kassaamista, niin ei tarvitse miettiä, että mihin ne kiilat sitten tulee. Ja tässä vaiheessa sitten voidaan ruveta laittamaan tätä makkuualustaa tähän maahan, ennen kuin tuota telttaa ruvetaan kasailemaan, niin ehkä näin fiksu. Ekalla kerralla kasasin eka teltta ja sitten laittanut tuon makkuualustan. Onnistuu se niinkin, mutta ehkä se on niin vähän työläämpi homma. Eli tämäkin tämmöinen kohtuullisen pienen tilaan menevä makkuualusta ja tämä on ihan nimenomaan tarkoitettu tähän kotateltta. Levitetään tämä ja katsotaan miten se asennus tapahtuu.
Eli makkualusta on nyt asetettu tähän niin sanotusti hollille, ja makkualusta on silleen hyvä, että tämä on niinku tarralla myös aukastavaa mallia. Eli tämä saa niinku puolesta välistä suurin piirtein halakin, ja se on esimerkiksi tuo kamiina ajatellen ihan hyvä, niin jos haluaa välttää niinku kipinä ynnä muuta, niin saa pistä siirrettyä vähän niinku syrjään tuosta. Ja tämä on todella helppo asentaa, eli asetettiin aluksi nuo kiilot. Tässä on nämä narut, millä saadaan nämä kiiloihin kiinni, ja tarvittaessa saadaan sitten kiristettyä tarpeen mukaan sitten eri kirjoitteen tuota, niin käydään sitten kaikki nämä eri narut ja nämä kiilat läpi, niin sitten se alkaa siitä muotoutua, että minkä näköinen se alusta tuohon alkaa tulla, niin voi jäädä myöhemmin säättää noita kiiloja ja naruja sitten tarpeen mukaan, niin siitä se lähtee. Makkualusta on nyt saatu aika lailla tuohon paikalleen ja saatu kiristettyä ainakin alustavasti kohtuullisen kireälle, niin seuraavaksi meillä on tämä keskitango asennus kohtuullisen valmiustilaan, ja sitten kun meillä ei ole muuta kuin ruvetaan tuota telttaa kahtelemaan kohilleen, niin siitä se lähtee etenemään, ja eihän tässä enää monta vaihetta meillä olekaan. Niin. Teltta on saatu paketista auki, ja seuraavaksi lähdette levittämään telttaa samalla kuin tuota makkualustaakin, eli laitetaan jokaisen kiilan kohdalle oma kiristysnaru, ja sitten kun narut on löytänyt paikkansa, niin lähdetään kahtelemaan tuon keskitangon avulla, että miten se teltan katto nousuu kohti taivasta, niin siinä meillä seuraavaksi operaatiota, niin lähdetään kahtomaan, että miten se onnistuu. Kaiken kaikkiaan tämä teltan kassaaminenhan on tosi helppoa, kun tietää suurin piirtein mitä tekee, ja varsinkin ekalla kerralla, niin melkein tuo ohjitten tarkkaileminen niin on ihan suotavaa, mutta varsinkin tälle hyvällä kelillä, niin eipä tässä mikään kiire ole. Vaikka vähän pitempään kestääkin. Kannattaa hyvällä kelillä kyllä melkein tämä reenatakin, niin ei ole sitten ekaa kerralla niin heti myrskyn silmässä kokeilemassa, miten se kassaaminen tapahtuu. Näin. Teltan narut on nyt löytänyt paikkansa, ja seuraavaksi lähdetään nostamaan tuota teltan kattoa ylöspäin. Eli meillä on tämä keskitanko, ja tässä on sitten eri säätövaihtoehtoja. Eli tässä on monta eri reikkää alustan ja teltan korkeuden mukaan saadaan sitten sitä säädettyä. Ja sitten kun saadaan tuo katto tuonne ylös, niin sitten voidaan tarvittaessa säättää tuota teltan kirreitä sitten tuolta sisältä päin ja sitten tältä ulukkoa päin noista narruista. Niin katsellaanpa, miten tässä teltalle käy. Eli keskitanko on nyt pystyssä ja telttahan ei näytä kovin lupaavalta. Niin seuraavaksi lähdette kiristämään tuosta alanarruista ja sitten tuota sisäpuolelta noita sisänarruja, niin sieltä saa sitten tämä teltta kiristettyä sitten oikein hyvän näköiseksi. Niin tehdäänpä seuraavaksi se homma. Niin saadaan hyvän näköinen teltta aikaiseksi. Teltta on nyt saatu kasattua ja saatu kiristetty aika lailla mitä noilla säättöillä saapi. Ja jos tulee huonolla kelillä tarve retkeillä ja muutenkin haluaa vähän niin kuin tämmöistä lisätilaa tuonne sisälle, niin tältä sivusta löytyy joka puolella tämmöisiä erilaisia naruja. Niin niitä hyödyntämällä niin saadaan tänne vähän lisää tukevuutta, niin pysyy telttahin myrskyllä sitten pystyssä. Niin. Tämä on kyllä hyvä lisää tähän telttaan. Mutta eipä siinä, niin aletaan seurkkaamaan tuota kamiinaa tuonne sisälle ja katsotaan, miten se tuonne passuvaa tällä kertaa. Seuraavaksi lähdetään sitten kamiinan kasaukseen, ja osia nyt ei käydä sen tarkemmin läpi, mutta tällä kertaa piippurakennetta näistä
eri putken pätkistä ja toinen vaihtoehtohan meillä tosiaan oli tämä rullapiippu, mutta tällä kertaa jätetään tämä kokkaamatta. Tämä on esimerkiksi tuonne patikointireissulle, missä tarvitsee pienen tilaa saada kaikki tavarat, niin erityisen hyvä vaihtoehto siihen. Mutta aletaan kasaamaan kamiinaa, eli kamiinan kasaatteenhan me tarvitaan tämä itse runko-osa, eli pelti, ja sitten nämä päätykappaleet tietenkin, eli nämä kun saadaan aseteltua, niin ollaan jo hyvässä vaiheessa. Eli kumpankin päähän tulee nämä omat päädyt. Ja aina kun käsitellään näitä peltejä, teräviä peltejä, niin muistakaa suojahanssit nimittäin. Ikävä, jos tekee tuommoinen likainen pelti, niin haavan käsi. Katto on paikallaan, niin seuraavaksi meillä ei ole muuta kuin nämä jalat ja sitten tämmönen läpiviettämäinen tanko, niin saadaan tuo runko ja jalat vietty paikallaan sitten. Katsotaanpa ne tässä sitten seuraavaksi. No niin, jalat on paikallaan ja on saatu tuo tanko työnnettiin tuosta läpi, niin otetaan täältä pussukasta, täällä on näitä siipimuttereita, niin saadaan näillä sitten vielä lukittua nuo kansi ja sitten tuo tanko tuonne alas. Tämä laitetaan vielä sitten tuohon oikealle paikalle. Sillä ihan omat paikat, kun saadaan vaan menemään tuohon hahmon. Aika tiukka, nuin. Sitten vähän pyöräytettä, niin se muljahtaa nuin. Sitten vielä tuohon tuo kipinä suoja, ettei oikein isona kipinöitä lähde tuosta. Sittenpä meillä tässä muuta ei ole kuin piipun kassaus. Ja piippuhan meillä on helppo, kun on tämä ylimmäinen osa ja sitten saadaan tähän vaan näitä seuraavia osia sitten päällekkäin. Hetkonen, nuun. Ja näin. Sitten laitetaan kamiina vaan paikalle ja lähdetään kahtelemaan, että miltä se tuolla teltassa näyttää. Tässäpä tämä kotateltta ja kamiina oli tiivistetysti ja varmaan tulevilla videoilla, missä näitä yöylireissuja tehdään, niin tullaan hyödyntämään näitä tuotteita. Ja mitä enemmän näitä käytetään, niin se enemmän näitä opittaa myös käyttämään. Niin tällä hetkellä ollaan vielä melko noviseja näiden kotatelttien käytössä, mutta eiköhän sitä pikkuhiljaa siinäkin harjaannuta. Mutta ilta alkaa tässä pikkuhiljaa painaa päälle, niin lopetetaan tämä video tähän ja lähdetään nautiskelemaan kalaonginnasta tässä loppuillaksi. Ei muuta kuin kiitos kun katsot videon ja ensi kertaa. Se on moro!